Viimeisen 100 vuoden aikana yhteys ihmisten välillä on katkennut. Yhteisöllisyys on vähentynyt. Me olemme yhä enemmän yksinäisiä, masentuneita, yksin ongelmiemme kanssa. Nyt teknologian aikakaudella meillä on kaikki välineet muuttaa asioita. Ihmiset tarvitsevat toistensa apua ja meillä on halua myös auttaa. Me rakennamme mielen hyvinvoinnin yhteisöä heimoa, jossa yhdistämme avun tarvitsijat ja auttajat. Kuka tahansa voi tulla nimettömästi kertomaan ongelmistaan ja kuka tahansa pystyy auttamaan kokemuksiensa kautta vertaisiaan. Yhteisöllisyys on sellaista yhteenkuuluvuuden tunnetta, että sä tunnet olevasi merkityksellinen siinä porukassa, missä sä oot ja sut hyväksytään semmoisena kuin sä oot. Ja yhteisössä voidaan jakaa ajatuksia ja keinoja semmoisen yhteisen asian edistämiseksi myöskin. Eli yhteisössä on myöskin sellainen tietty voima, jos halutaan viedä jotain asiaa eteenpäin ja tehdään se yhdessä. Olen yrittäjätaipaleella monta kertaa ollut tilanteessa, jossa vertaistuki olisi ollut hyvään käyttöön ja hyvään tarpeeseen. Ja jokainen meissä elämässä eri vaiheissaan joutuu tilanteeseen, jossa olisi hyvä olla joku, jonka kanssa keskustella ihan anonyymisti. Muakin on koulukiusattu aivan liian monta vuotta ja mä oon jäänyt yksin ongelmieni kanssa. Vasta ihan viime metreillä mä oon hakeutunut terapiaan ja saanut apua. Sen kautta mä oon ymmärtänyt, miten rikki tää koko ihmiskunta on. Nyt on se hetki, kun lähdetään yhdessä korjaamaan ihmisiä, eikä jäädä enää paikoilleen makoilemaan. Lähde sijoittajaksi ja mahdollista uusi tapa auttaa.